Hyvää päivää vaan, ja taas on päästy viikon vapaille töistä, ja mullahan meni tuosta rewriteista tästä näin tämä astinlautahomma poikki, niin tilasin siihen vähän uutta käikelettä ja ne olisi tarkoitus asennella paikalleen. Katsotaanpa boksista, että mitä sieltä löytyy ja niin poispäin. Tai oijottua sen jalkakotelon ritille, mutta tämä käikele meni niin ruttuun tuosta päästä, että tämä piti uusi. Mustan värinen, pitää varmaan toisellekin puolen päivittää, mutta tämmöset Skinsin Airframeit, ProTube astinlauta. Avataanpa boksi ja aletaan pistämään rälläkkä laulaa. Niin, semmoset käikelethän sieltä paljastui ja tuossa on nätisti tehty tosi hyvin viimeistetty nämä Skinsin kaikki tuotteet mitä ne myypi. Täällä on tuohon vakio noihin laitapaloihin tehty nuo uraat, että istuupi varmasti hyvin. Paketissa tulee kaikki gripit ja kaikki tarvittavat mukaan. Laitaanpa vähän tutkailemaan ohjelappusia ja tehdään semmonen pikkuinen poikkeussääntö ja luetaan ohjeet ennen kuin aletaan. Et yleensä miehillä ja itselläkin on tapana alkaa tekemään ja sitten kun joku menee vituiksi, niin aletaan katsomaan ohjeita, mutta nyt joutuu upottamaan tuon rälläkän tuohon runkoon. Katsotaanpa ohjeet. Tämä on hyvin mainittukin, että suositellaan luettavaksi 2 kertaa ohjeet läpi ennen asennusta. Täällä on värilliset kuvat tällä kertaa joka vaiheesta. Pitäisi olla helppoa. Vähän rälläkkää ja pulttia ja niitä. Se on siinä. Ensimmäisenä pyyhkässään nuo muoviset gripit paikalleen. Niin ennen kuin aletaan ranuomaan niitä tuohon runkoon kiinni. Ne on niin helvetin vaikea sitten niitata silloin kun astinlautaan paikalla. Ne menee semmoiseen kulumaan, ettei sinne oikein niitti pysty saada taittua. Netti oli niin viimeisen päälle, että täällä on 2 poraanterääkin jo valmiina oikein kokoiset. Niittipussia ja 10 muovigrippiä puolelleen. Ei muuta kuin poraamaan ja niittää. On niin yksinkertainen homma, että pistetään nopeutettua. Niin, nyt olisi ensimmäisen astinlautaan gripit laitettu ja näin nyt kameran kiinni ja tekasin tuon toisen. Siinä on sama prosessi, niin riittää varmaan kuin yhdestä näyttää. Mutta tuolla lailla vai. Tuossa on pari rinnakkaa ja tuolta hitsaussauma, niin piti vähän sivuleikkureilla ottaa muovista pois, niin saa istumaan siihen asentoon, kun mä halusin.
nämä reunaruuvit mä laitan sitten kastilavat on paikoilla. Katsotaanpa niitä sitten myöhemmin. Mä ranoin nyt tuon toisen valmiiksi. No niin, nyt olisi molemmat niitattu. No muovikripit ja sitten siirrytään rungon pariin. Joo, pitää aloittaa nyt tältä puolen ja tältä rikkinäiseltä puolen, mikä mulla meni hajalle. Tällä lailla. Ouch, himskatti. Ja sitten korjasin sen patentilla tämmöisellä, että pääs ajaamaan. Se on vähän velemu, mutta sillä pystyy kuitenkin ajamaan. Katsotaan, puraan tuon patentin tuosta ja nämä alkuperäisessä on niitilläkin, mutta minä laitoin pultille. Laitan varmaan toisellekin puolelle, paljon kätevän. Ja niin tästä pitää tampilla lyödä tuo niitti pois ja täältä alta porailla nuo 3 niittiä. Lähtee tämä päätypala irti ja katsellaanpa sitten miten piirretään viivat tuohon ja mistä leikataan. Ja tuossa ohjeessa on 2017 malli X-summit, niin siinä on erilainen tämä astinlauan kotelohomma. Niin otetaan jarrusuoja pois ja katsotaanpa miten se saa istumaan se astinlauan tuohon. Jes, eikö töihin? No niin, nyt on purettu siitä nuo korjauskäikäleet ja jarrulevyn suoja. Ja tämä on tässä uudessa vähän muuttunut tämä astinlautahomma. Tämä on 2017 X-malli. Sillä on tämmönen ylimääräinen käikäle. Ja tämä on tämä kokonainen osa. Tässä on isompi kuin näissä nykyisissä. Niin minä en sitä näin leikkaa, vaan siinä ei ole reunaputki on muutenkin hajalla, niin ei voi noin leikata. Se kärki menee tuohon uuteen käikäläiseen, mikä tulee tuohon. Ja tämän minä teen sillä lailla, että tasoitan tästä, leikkaan tuosta. Nämä karhennukset tasoitan tuosta. Tuosta tasoitan karhennuksen, tuosta leikkaan poikki ja tasoitan karhennuksen. Niin tämän päälle tulee sitten tässä astinlauvassa tämä osa, niin se tukeepi vähän sitä. Ei ole ihan tyhjän päällä, kun tässä on näin iso aukko. Kokeillaan tuolla vai. Sitten tämä jatkuu tästä, tuolta poikki. Tämä jää tyhjäksi tuossa astinlauvassa. Ensimmäinen runkokiinnike tulee tänne. Sitten vaan tuosta pikkusen jättää tuota taitosta tuonne tukemaan tuota. Ja näin, ja tuolta lopusta poikki. Ja sitten meillä on astinlauta irti. Laitapa rälläkö. No niin, nyt on ensimmäinen puoli rälläköity. Laitapa sommittelemaan asti. Vai lyökö jalkatapit? Ei ainakaan kanna hangessa.
heitetty siihen ja hyvin sattui tuo tukihommakin tuo. Tukeepi tuota lipaaretta. Sitä nyt ei kiinni tarvi siihen mihinkään, kun se tulee tuosta runkoja täältä, niin se ei kyllä sieltä karkaa, vaan se tukeepi sitä. Tuosta sitten alkaa poraili, mutta ensimmäisenä niin tuo reikä kohille ja pultti tuonne ja tuonne ja tähän näin. Silloin nämä on kohillaan ja alareuna ensin ja yläreuna sitten ja tuolta noin. Laitapa laittaa. No niin, nyt on takaa tuo yksi pultti ja nuo kaksi ja tämänkin pultin sai ja kaikki nuo pellit tuonne väliin. Vähän se tehetti ja väännätti, kun se oli solmussa tuo alapelti, niin kuin se on vieläkin. Mutta paikalleen sai ja sitten tuohon vain reikä ja niittiä. Ja näihin alareikiin tulee ruuvit tuolta sisäpuolelta ja mutterit ulkopuolelle ja nuo tulee sitten niiteille. No niin, nyt on kaikki. Tuo on vähän piilossa tuo jarrusuojan pultti, mutta eipä tuo tarvikaan, kun se lipaari on tuolla alla ja 3 pultilla. Mä jätän tuosta pois. Nyt on kaikki nämä käikäleetkin paikallaan ja rungossa kiinni ja takaa on kaikki. Asennusta ei varmastikaan molemmilta puolin vaikuta kuvata. Samanlainen proseduuri se on, mutta lukuun ottamatta tuota jalkakotelua. Katomme sen kohta. No niin, tältä oikealta puolella minä otin jo tuo jalkatuen takaa pois ja porasin tuosta nuo 2 niittiä pois. Nyt mä oon irti siitä. Sitten tuosta pitää ottaa tuo muovi tietenkin ja tältä pohjasta yksi pop-niitti, niin saapi vähän tilaa tähän. Sitten samalla lailla mä jätän tännekin puolen tämän yhden liparin ja hion nuo pois. Niin se tukeepi sitä tuosta poikki. Tämä poikki tuonne, nämä laijat samalla lailla toisella puolella. Ja täältä sitten tuo ja astilauta on irti uusi paikalle. Niin, molemmilla puolella astilauvat paikallaan ja niistä tuli hyvä. Joo, toiselle puolelle vaihtaa vielä tämä rauta, niin saa saman värisen mustan tuostakin. Tänne puolelle laittelin jo gripit paikalleen näitä ruueja, mitä tulee tuossa mukana. Tämä on joku tuuma koko, mutta varovasti kakkukoneella ja painaa kunnolla kohilleen tuon 6 milli hylsän, niin sillä saa nuo paikalleen nätisti. Tää laittaa toiselle puolelle ja katsoa, jos jää ylimääräisiä, niin pitää vähän näihin laittaa vaikka yhdet ja tänne taakse sitten. Saa veeliekrippejä. Jo vain. No niin, niitähän jäi ylitte hyvä määrä, niin tuohon pistin tuohon ja tuohon 3 lisäksi ja tänne keulaan laitoin tähän 1, tuohon 1, 2 tuohon ja tähän nämä 2. Nyt pitäisi olla ihan riittävästi, että jalka pysyy joka kohdassa. Nyt samat hommat toiselle puolelle ja eikä se ole siinä. No niin, nyt on kaikki tehty. Oho, asensin vielä tämä, kun oli ne messit rikki, niin Extreme Air Ventsiltä, mistä tuli nämä suojat, niin otin tähänkin kanssa. Se pitäisi tähän päälle niitata, mutta minä vähän suunnittelin tuota ja käytin irtittämään ja laitoin sisäpuolelta sen tuon ja sitten se ilmautto tötsän väliin. Niin se on nyt siellä.
Nyt kestää. Siitä tuli hyvä. Jokohan siinä olisi kaikki. Takapuskuri puuttuu. Muuttuu ilme vähän näillä astilauilla, mutta nyt on hyvä. Joo, jos tykkäät tämmöistä kelekkaista kontentista, niin jätä kommenttia alle ja tilaa kanava ja pistä kommentteihin vaikka, että mitä mieltä tuosta kelekasta ja minkälaista videomateriaalia haluaisit nähdä. Ei kai siinä. Kello on 10 ja kelekka nipussa aamulla ajamaan, niin minä lähden nukkumaan. Ei muuta kuin ensi kertaa. Moro.